nyt lähtövuoroon Emi Lindroth, Gaudino ja valmistautuvat Anna Kärkkäinen, Umberto B, Jenna Suomi, Hexe ja Pirita Peteä, La Petite Jolie. Matilda. Sitten käydä katsoa saada. Vahti kysy pääsee hakitsekkaan. Minulla on 35 nääksä. Matilda. Ei silloin väliä, että kuinka testit se pääsee. Tää on vain harjoitus. Silloin periaatteessa väliä vaikka se tippuisi. Pääseekö sitten saa se? Joo, vaikka. Pääsi.